Minä olen Pertti Alanne, työterveyshuollon erikoislääkäri Vaasasta, Vaasan Mehiläisestä. Työterveydessä ollut 30 vuotta. Kun mä laadin tätä esitystä, niin mulle tuli käsitys siitä, että mä laadin samalla puolustuspuhetta siitä, että miksi lääkäri valitettavan vähän voi auttaa potilasta, joka lääkärin luokse kuitenkin tulee saamaan apua. Ja tavallaan se on myöskin, no onko väärin käyttää sanaa synnin päästö itselleni, että näin vaan on. Ja ongelma on se, että lääkäri pystyy auttamaan hyvin rajallisesti. Potilas toki tulee, hän tuntee olevansa sairas, hän tulee kertomaan oireistaan, jotka lääkäri toteaa, mutta sitten kun puhutaan, mikä on sairaus, ja sitten varsinkin kun mennään sitten tähän byrokratiapuoleen, että pitäisi todeta ammattitauti, niin sitten me ollaan jo aika lailla siinä todistamisen vaikeuskysymyksessä. Koska nämä oireet, mitä potilaat kertovat, ovat yleensä ärsytysoireita, ja kaikeksi onneksi ne ovat yleensä ärsytysoireita. Että varsin harvoin on kysymys mistään vakavammasta sairaudesta. Ja jos herkistyminen homeelle johtaa esimerkiksi astmaan, niin silloinhan todistamisen vaikeutta ei ole. Mutta tuossa lukee, että ongelma on vain osin lääketieteellinen. Tämä on paljon nimenomaan ryhmätyötä ja siinä tämä rakennusala ja kosteusvaurion saneeraminen on vähintään yhtä suuressa merkityksessä kuin lääkärin antama tutkimus ja apu. No mä hyppään tuon yli noista lääkkeistä sun muista, että ne on kuitenkin vain oireita lievittämässä, ne ei paranna sairautta, jos se kehittyy. Ja mun näkökulma on työterveyslääkärin näkökulma, eli siinä on tämä työpaikka mukana. Toki samat periaatteet koskee terveyskeskuslääkäriä ja mikäli kodissa on ongelmaa homeista. Mutta työpaikan ongelmat käsittävät luultavasti suuremman määrän ihmisiä. Mikä herättää sitten epäilyn homeista on toki se, että työpaikalla useampi reagoi ja reagoi tyyliin silmien ärsytysoireet, yskä, nuha, lämpöily. Ja toistuvat poskiontolotulehdukset ja varsinkin jos monella työpaikalla, samassa työpaikassa on toistuvia poskiontolotulehduksia, niin minusta se ainakin herättää ajatuksen, että työpaikassa voisi olla sisäilmaongelma. Mutta oireet liittyy niin, nehän ovat muidenkin sairauksien oireita. Ja sen takia, mitä tutkimuksia itse potilailleni teen, on lähinnä selvittää se, että kysymys ei ole jostakin, sanotaanko, tavallisesta sairaudesta. Ja aika vähän otan mitään kokeita, mutta siitä tulee myöhemmin. Työpaikalla, no ennen kuin työpaikasta minuun otetaan yhteyttä, niin usein on jo herännyt siellä epäily kosteusvauriosta. Ja minun osuuteni on sitten esimerkiksi tehdä tuo sisäilmakysely, jolla selvittää oireiden levinneisyys, laajuus, vakavuus ja olla yhteydessä ihmisiin, jotka sitten huolehtii näistä työpaikan olosuhteiden, kosteusvaurioiden selvittämisestä. Eli tässä nimenomaan tämä on ryhmätyötä, tämä ei ole lääkärin yksin tekemää työtä, eikä missään nimessä lääkärin pidä ajatella, että hänellä olisi ratkaisu kaikkeen. Lääkäri on vain pieni osa kokonaisuutta tässä kosteusvaurio sisäilmaongelma kentässä. Eli työryhmä
kannattaa perustaa jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Ja se, mitä itse pidän tärkeänä, on tiedottaa työntekijöille asioista. Pitää luentoja, kyselytilaisuuksia, koska tässä on paljon epävarmuutta, pelkoja vakavamman sairauden syntymisestä. Tiedonvaihto työpaikalla, mitä on tehty, mitä tullaan tekemään, on hyvin, hyvin, hyvin tärkeä asia. Työpaikkakäynti on välttämätön mielestäni, että pelkästään potilaiden kertoma ei riitä ainakaan minulle kertomaan, onko todellista ongelmaa, vaan työpaikalle on mentävä. Ja sisäilmaongelmanhan voi aiheuttaa moni muukin asia kuin pelkästään homeet. Siellä voi olla muita pölyjä, kuituja, käytetyt siivouskemikaalit voivat aiheuttaa oireita, tupakointi, veto. Ne täytyy mennä katsomaan, onko selviä merkkejä kosteusvauriosta. Tietysti pitää selvittää myöskin työntekijältä itseltään, että esimerkiksi vapaa-aikana käyttääkö hän jotakin, onko hänellä joku harrastus, jossa voisi tulla oireita aiheuttavaa, kotiolot, onko muilla perheenjäsenillä oireita. Niin kuin sanoin, nämä oireet on yleensä ärsytysoireita ja se on hyvä. Ja kun tehdään tutkimuksia, niin ainakin minulla on toive ja toivomus, että tutkimuksista ei tule esille yhtään mitään, koska jos tulee, niin silloin me ollaan jo näiden terveydelle vaarallisempien asioiden kanssa tekemisissä. Ja se on hyvä, kun ne ovat ärsytysoireita yleensä, niin potilaillekin ehkä tulee sellainen rauhallisempi olo, että tässä tutkimukset eivät mitään kerro. Voidaan seurata rauhassa, miten saneeraustoimet edistyvät. Hyvin tärkeä tutkimus on astman poissulku, eli työpaikka PEF-seuranta on se, mikä pitää tehdä, jos epäilemme ammattiastmaa, myöskin hometten aiheuttamaa astmaa. Ja itse suosittelen 4 viikon työpaikka PEF-seurantaa, joka on hyvin työläs potilaalle. 2 tunnin välein pitää puhaltaa PEF-mittariin. Ja näistä 4 viikosta 1 viikko olisi sellainen, että potilas ei olisi työpaikalla, jolloin nähdään, muuttuuko selvästi kotona tilanne paremmaksi. Jos työpaikka PEF ei näytä muutosta, niin aika harvoin potilaalta löytyy sellaista sairautta, että vaikka hänet lähetettäisiin johonkin keskussairaalaan tai jopa työterveyslaitokselle, niin vastaus on sama, ärsytysoireet. Ja huolehtikaa työpaikan sisäilman laadusta. Nuo allerginen alveoliitti, ODTS, eli Organic Dust Toxic Syndrome, ovat sitten nuo. Silloin potilaalla esiintyy voimakkaammat oireet, tyyliä lämpöily, laihtuminen, hengenahdistus, hengityksen vinkuminen, lihassäryt, nivelsäryt. Ja silloin, jos sellaisia oireita tulee, niin silloin tehdään kiireellinen lähete keuhkopoliklinikalle. Ja itse asiassa potilaan pitäisi olla sairaslomalla, jos epäily herää. Työpaikka PEF on pantu tuohon suurin kirjaimeen. Se on se keskeinen tutkimus, joka aina pitää tehdä. Röntgenkuvat keuhkoista, poskiontaloista, ne potilailta haluan
juuri sen takia, että varmistutaan, että ei ole kysymys jostain muusta sairaudesta, joka oireita aiheuttaa. Laboratoriokokeita itse otan hyvin vähän ja ainakaan en ota homevasta-ainemittauksia, joiden toivossa moni potilas ainakin aikaisemmin on tullut ja sanoo, että kun lehdissä kirjoitetaan, että homevasta-ainemittauksella selviää, onko homeille herkistynyt vai ei, niin siinäpä sitten on lääkärillä pitkät selostukset, että miksi sitä ei kuitenkaan oteta, että miksi se ei anna sitä tulosta, mitä potilas uskoo niillä saatavan. Ne on sitten, jos potilas on keskussairaalassa tai työterveyslaitoksella tutkimuksissa, niin silloin siellä ne otetaan. Mutta ei perusterveydenhuollossa, ei työterveydessä, ei terveyskeskuksessa. Ainakin näin toivon. Astmahoitaja on sellainen, joka mun mielestä pitäisi olla. Eli yhteistyölääkärin ja yhden hoitajan, joka hallitsee tämän opastuksen PEF-tutkimuksiin, ottaa spirometrian, hengitystoimintakokeen, opastaa potilasta. Eli tällainen kannattaa terveyskeskuksissa ja työterveyksissä sopia. Byrokratia on mukana. Joo. Ja tässä on se todistamisen vaikeus, että vaikka en epäile potilaan kertomaa, uskon, että hänen oireensa johtuvat juuri siitä, mistä hän minulle kertoo, niin kysymys, miten minä todistan vakuutusyhtiölle, että asia on näin, jos mikään koe ei näytä yhtään mitään. Jos työpaikka PEF on normaali, niin minun kokemukseni mukaan asia ei kannata viedä pidemmälle. Jos se näyttää selvää työpaikalla oloon liittyvää muutosta, niin sitten asia voidaan todistaa ja saada jopa ammattiastman lausunto hyväksytyksi. Ja sitten kun kysymys on työperäisestä sairaudesta, niin myöskin tehdään työsuojeluviranomaisille ilmoitus, jotta he pystyvät puuttumaan työpaikan olosuhteisiin tarvittaessa. Kiitos. Kiitos aikataulusta pysymisessä. Onko kysymyksiä? Tässä ehtii. Ole hyvä. Kysyttiin sitä, että onko työpaikalla jollain biosidisillä kemikaaleilla yritetty puhdistaa pintoja ja mikä on näiden kemikaalien haitat. Mun kokemuksen mukaan ei tätä ole ainakaan minun työpaikoissani tehty. Tai ei ainakaan suurella menestyksellä, jos ne jollain pesuaineella on yrittänyt hinkata. Se, että jos joku tepsii, niin sehän on lähinnä joku klooripitoinen, kloraatti. Ja kloorihan on toki yksi, joka hengitysteitä sitten ärsyttää lisää.